tuleekohan täällä mitään? No, puhutaan lujempaa. Tällainen johtohästäkkä. Vittu kun tää hallis on pimeetä, mulla on tällä on lamppu tässä. Vittu sammutetaan. Tai en mä mitään sammuta. Sammu saatana. Hirveet meteliä pidät. Niin, tällainen siitä sitten tuli. Johtotöitä siinä pikkusen oli, mutta siellä se Virivaran digitaalimittari on. Ja mitä mä nyt tässä hallis 15 ajelin, niin kyllä se näyttää. Hienosti lukemat nousee. Tässä ei ole mitään kierrossukumittaria. Et se on vaan tuolla graafinen palkki siellä, mikä reunasta nousee, niin se näyttää niinku sitten. Täällä on helvet kylmä. Lätsikää tää vittu tarvis käyntiin nyt. Valot kun laittaa, valot mä kytkin silleen niin, että valot kun laittaa parkille tai päälle, niin syttyy jo mittarivalot. Voi olla, että tää kulkee jonkun verran meinaa. Tää vittu kiertää aika makeesti. No, mulla on tossa akut latauksessa. Tää akku ja latauksessa. Pari. Ei tääkään oikein jaksa tartata tällä 90 pytyllä, niin Mut polkasemalla lähtee helvetin hienosti. Just rasvasin ne polkimen rattaat ja kaikki muut systeemit. Tää on ihan makee. Tuo palkki, mikä tuolla menee. Nyt kun sen sytyttää näin. Eiköhän se on niinku nopeusnäyttö. Ja toi! Akkujuttu. Mä en tiedä, olisiko toi nyt sitten täys, mutta tyhjältä se niinku vaikuttais. Bensamittari toimii, sen mä sain toimimaan ja kaikki muut. Mä en tiedä, miksi toi powervalo, no se on vaihtu virta päällä. Kai, että mennä oikein sen sitten kytkin. No, mietitään huomenna lisää. Katsotaan taas. Sellaista tänään.